Tänään puhun aiheesta kohti elämän eheyttä. Otan sen puolen tästä aiheesta, jota katselemme, siitä näkökulmasta, mitä kolmiyhteinen Jumala, Jumalan sana, seurakunta ja keskinen yhteys ihmisten välillä saa aikaan. Nämä ovat hyvin tärkeitä elementtejä kristityn eli uskoon ihmisen elämässä. On hyvin tärkeää, että me hakeudumme sinne, missä kolmiyhteinen Jumala toimii eli seurakuntaan. Tällä tarkoitan sitä, että menemme sinne, missä koemme saavamme Jumalan sanasta sitä evästä, joka ravitsee, joka synnyttää uskoa, toivoa ja rakkautta. Hebrealaiskirjeessäkin sanotaan 10.25. Älkää jättäkö yhteistä kokoontumistanne niin kuin muutamia on tapana, vaan kehoittakaamme toisiamme sitä enemmän, kuta enemmän näette tuon päivän lähestyvän. Seurakuntayhteys on todellakin tärkeää, sillä siellä tarjotaan meille sitä sanan leipää, jota me kipeästi tarvitsemme. Se on tärkeää siksikin, että usko syntyisi, ja toiseksi sen tähden, että usko pysyisi tuoreena ja kasvaisi. Alkuseurakunnan ihmistä sanottiin, että he pysyivät apostolin opetuksessa, keskinäisessä yhteydessä, leivämurtamisessa ja rukouksissa. Apostolin 2.42. Seurakunnassa kolme yhteinen Jumala toimii ja tekee työtään ihmisten sieluissa ja hengessä. Siellä on normaalisti esillä apostolien opetus, joka on myöskin Jeesuksen opetusta, sillä kaikki se apostolien sana, mikä meillä on raamatusta, on annettu meille pyhän hengen kautta. Siksi se on myöskin Jeesuksen opetusta meille, kun me sitä uskon hengessä raamattuun luottaen opetamme ja vastaanotamme. Pietari kirjoittaa toisen Pietarin kirjeen ensimmäisessä luvussa ja 19-21. Niin on nyt meille profeetallinen sana entistä lujempi ja teette hyvin, jos otatte siitä vaarin niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta, kunnes päivä valkenee ja tähti syttyy teidän sydämissämme. Ennen kaikkea tietäkää se, Ettei yksikään raamoutuu profetia ole kenenkään ovin selitettävissä, sillä mitään profetia ei ole koskaan tullut esi ihmisen tarsta, vaan pyhän hengen johtamina ihmiset ovat puhuneet sen, minkä saivat Jumalalta. Kun me otamme tällaisesta profetallisesta sanasta vaarin, niin sen vaikutus on sama kuin että me sytyttäisimme valolampun pimeään huoneeseen. Sanan vano paljastaa meille meidän pimeät puolemme ja johtaa meidät valon lähteelle ja puhdistumaan. Se johtaa sille lähteelle, josta meidän kaikki pahat tekomme on sovitettu, eli kolkatalle. Lauletaan yhdessä hengessä laulussakin. Kolko tälle saavuin synteinen, sinne painoi tyhjyys maailman. Rauhotana kuljin taakkoiteni, kunnes kuulin tiestä kolkan. Kolkatan, hyvä ystävä, hakeudut uudelleen ja uudelleen aina seurakuntaan, jossa saat sitä sanan maitoa ja ruokaa. Aamen.